ja nyt on aamu ja seuraavaksi oltaisiin lähdössä Ranskaan. Just saatiin aamupala syötyä ja näin ikkäästi ja ollaan pakkaamassa. Ollaan tällä hetkellä siis Ranskassa Colmar-nimisessä kaupungissa, jossa tämän Vapauden patsaankin kehittäjä, tai siis tämä suunnittelija syntyi. Ja just ollaan lähdössä takaisin Saksaan Zug-kaupunkiin. Siellä sitten varmaan uimaa ja kaikkea tällaista, ollaan siellä muutama päivä. Terve taas! Nyt ollaan täällä Zugissa vaeltelemassa vuoristossa. Täällä on joku tämmönen downhill biking rata. Näissä. Sinne ei tällä kertaa olla menossa. Huomenta taas. Eilen oli varsin monipuolinen päivä, nimittäin tuon Alpeilla vaeltelun lisäksi me käytiin uimassa ja sitten vähän vanhassa kaupungissa käveleskelemässä. Hei, nyt ollaan Liechtensteinissa ja juuri ajettiinkin linnan ohi, joka näkyy tuolla. Tämmönen hirvitys tämä linna. Ei huono. Ja tuolla näkyy lumihuippuinen vuori pilvien raosta. Aika cool. Ihan hieno paikka. Tällä hetkellä me ollaan Luzern-nimisessä kaupungissa, jossa on esimerkiksi tällainen mielenkiintoinen karkkikauppa. Tai en tiedä onko tää pelkkä karkkikauppa, mutta mä luulen, että tuolla on suklaata. Siinä virtaa suklaata.